Kuorpi Forest ja taukotorstai tervehys. Sellaisia ajatuksia lomakautena, että jos et ole ehtinyt vielä lähtemään sinne lomalle tai sitten ennen seuraavia lomia, niin äärimmäisen tärkeää olisi se, että sun loma ei menisi pelkästään siihen palautumiseen, vaan sä oisit jo palautunut sinne lomalle lähtiessä, jotta sä pystyisit nauttimaan siitä sun lomasta sellaisena niin kuin hyvinvoivana ja rauhallisin mielin ja virtaa täynnä, että pystyisit tekemään niitä itsellesi merkittäviä tärkeitä asioita. Eikä se, että sä vaan niin kuin pakolla makailisit ja keräisit voimia siihen työssä. Et kyllä loman lähtiessä, jos taukotorstaa kysytään, niin pitää olla palautunut. Taukotorstaa kiittää. Moi!